Kerro yöstä ja munista. Yöstä ja munista. Munat on muuten aika hyvä. Munat on aika kova juttu. Meikäläisen munat on levinnyt tänne pitkin kauppakeskusta. Koittakaapa löytää. Pääsette tupareihin illalla. Niitä on täällä semmonen kymmenkunta jossain piilotettuna jännissä paikoissa. Niitä on piiloteltu tänne ympäri keskusta ja kuvat on otettu silleen, että niistä jonkun vihjeen voi saada, että missä ne on. Semmonen tarkoitus tosiaan, että illalla vähän kuvailtaisiin, lähetettäisiin live-lähetystä ja siinä tuli sitten pieni happening, että piti lähteä käymään kotopitäjässä ja viedä vähän mökkiläisiä sinne Niemeen, niin oli vasta 2 tosiaan perille. Mutta tulinpa kumminkin, olisi mieli tehdä jäädä Saarijärvelle istumaan iltaa, mutta tulinpa kumminkin, kun oli luvan. Jyppi voitti, yes.